min lyhe. Kerro pois, kerro omin sanoin. Mutta sitten käy, kun sun lähe lähtee, kun sun sitten käy. Kuinka sitten käy, jos sun nainen lähtee, kuinka sitten käy? Sä hiippaat himaan viiden maissa, sä heräilet höyhen saarista. Ihan niin kuin sun naises nukkuu pois, kun sä kompuroit barista. Kerro Tuomo, kerro omin sanoin. Kiitoksia. Aikaa. Ja me hyvin.